Kaikki olette sydämellisesti tervetulleita tähän Herran huoneeseen ja hänen henkensä läsnäoloon. Rukoillaan, että Jumalan pyhä henki saa olla tässä tilaisuudessa. Ja meidän ainut tarkoituksemme on kirkastaa Jeesusta Kristusta, hänen nimeänsä, julistaa sitä sovitusta ja anteeksi antoa, joka on vielä tuossa valtavassa nimessä. Toivotan tervetulleeksi Millan ja Hannun. Ja kansa yhtyy aplodeihin. Amen. Praise the Lord. Ilo saada pitää jälleen teitä täällä keskuudessamme. Muistan nuorena miehenä siellä Suomessa, kun oltiin, niin lähetyssaarnaajat kun tuli kirkkoon, niin se oli juhlahetki. Se oli suuri hetki. Äiti, joka oli lähetysihminen, hän kuivasi kanttarellejakin lähetyssaarnaajille. Se oli naru siellä keittiössä ja kanttarellit siellä jonossa. Ja ne kun oli kuivat, ne lähti Singaporeen Hilja Nikkaselle. Ja Hilja avasi kangaspaketin ja pani kanttarellit pannulle ja mietti, näin sitä kotimaassa tehtiin. On ilo nähdä teitä ja saada kuulla sanoa, minkä teillä on sydämellä. Ja me alamme kiitoksella ja rukouksella tämän tilaisuuden ja ilo nähdä teidät kaikki näin runsaslukuisesti. Suuren juhlan tuntua tässä hetkessä. Ja sitten me jatkamme tänään tämän tilaisuuden jälkeen. Siellä on lyhyt paussi ja sen jälkeen me sitten jatkamme toisella tilaisuudella. Vietämme täällä syntymäpäiviä. Jeesus rakas, me kiitämme sinun läsnäolostasi. Herra, kiitämme siitä hengestä, joka on meidät vallannut. Kiitos sanomasta, jonka sinä meille annoit. Kiitos siitä, että sinä et jättänyt meitä yksin, vaan sinä lähetit pyhän henkesi, joka ohjaa meitä kaikkeen totuuteen. Herra, sinä jätit sanasi, joka on meidän jalkaimme lamppu. Herra, ettemme eksy tieltä. Jeesus, kiitos sanomasta, jota on saanut julistaa. Tässä kaupungissa oli 90 vuotta. Kiitos, että jälleen saamme koroittaa sinua omalla äidinkielellämme, jonka opimme suomen kielellä. Kiitos Jeesus, että se yltää vielä ympäri tämän kaupungin, ympäri tämän mantereen ja aina maanpiirin ääriin asti. Herra, me haluamme ruokkia niitä lampaita, jotka olet uskonut. Herra, niitä lampaita, niitä kaidantien kulkijoita, jotka vielä ovat matkalla. Herra, me haluamme julistaa rohkaisua, että sinä, meidän rakas vapahtajamme, et hylkää etkä jätä, vaan sinä nostat ja kannat. Olkoon tämä tilaisuus, jossa me saamme kirkastaa sinun nimeäsi, tuntea sinun läsnäoloasi, tuntea toinen toistemme läsnäoloa ja iloa siitä, että olemme päässeet tähän mukaan. Kiitos Jeesus, että siunaat puheet, siunaat laulut. Kaiken mitä me teemme, me haluamme tehdä sinun nimessäsi ja koroittaa ristiinnaulittua, ylösnoussutta vapahtajamme Jeesusta Kristusta. Kiitos, että sinä näit rukousaiheet, jotka täällä sydämillä on. Herra, sinähän tunnet meidän ajatuksemme. Herra, sinä tiedät, kuinka monta hiusta meillä on päässä. Ja ehkä niilläkin, keltä ne on lähtenyt, niin sinä muistat ne kaikki. Sinä olet Jumala, joka olet ääretön. Herra, meidän pieni ymmärryksemme ei käsitä, kuinka suurta Jumalaa me palvomme. Ja tuossa nimessä me julistamme sinun sanasi mukaan, minun haavaini kautta te olette paratut. Te, jotka tunnette vaivaa ruumiissanne, olossanne, missä hyvänsä, Herran nimessä mä julistan terveyttä. Hän on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Kiitos Herra, että kuulet rukouksemme, otat vastaan. Näet meidät heikot matkamiehet, emme omin voimin selviä, mutta Herra, sinun hengelläsi sanoo Herra Sebaot, me selviämme. Herra, kiitos työstä, jonka olet antanut meille. Kiitos siitä, että sinä olet Jumala, joka valmistat elopellon. Herra, me rukoilemme, että vielä herätyksen tuulet saavat pyyhkiä tässä kaupungissa, tässä osavaltiossa ja tässä mantereella. Kiitos Jeesus, että sinä tulet pian ja valmistat omaa morsiantasi. Jeesuksen nimessä. Amen. Amen. Sisaret johtaa meitä ihanaan yhteiseen lauluun. Kaikki saamme yhtyä siihen. Onko se? Kiitos sulle Jumalani. Me vanhemmat muistamme sen koulusta, mutta nuoremmat kaivelkaa kirja sieltä ja sieltä se löytyy ja Päivi sitten kertoo lisää.
Tuttu virsi tämä, kiitos sulle Jumala, niin kiitetään kaikista keväisistä päivistä ja syksyn synkän, vaikka täällä nyt ei täällä Thunderbayssa kovin synkät syksyn päivät ole, ainakaan minun mielestä on aika valoisaa, niin kiitetään kaikista päivistä. Se on, onko se 516? Joo, 516. Kiitos sulle, Jumalani, armostasi kaikesta, jota elinaikanani olen saanut tuntea. Kiitos sulle kirkkahista keväisistä päivistä. Kiitos myöskin raskahista syksyn synkän hetkistä. Kiitos, että rukoukset monet kuulit sä. Kiitos, että pyynnöt toiset eivät saaneet täyttyä. Kiitos, kun mä hädässäni avun saan sun kauttasi. Kiitos, että synneistäni vapahtavi poikasi. Kiitos sulle jokaisesta elämäni hetkestä. Kiitos päivän paisteesta, niin kuin pimeydestä. Kiitos sulle taisteluista, rististäkin Jumalai. Kiitos, että aina muistat, autat mua tuskissai. Kiitos sulle kukkasista, jotka teilläin kukoisti. Kiitos myöskin ohdakkeista, jotka mua haavoitti. Kiitos, että tahdot mulle elon antaa iäisen. Kaikesta, oi Herra, sulle annan ikikiitoksen. Tällainen upea psalmi 91 on kirjoitettu lauluksi El cua habita al abrigo de Dios. Eli tämä on alkuperäinen, onko tämä argentinalainen vai espanjalainen laulu, siitä nyt en ole ihan varma, mutta on käännetty suomeksi ja tässä on sanat puhuu puolestaan, Raamatun sanat, jotka aina on totta ja pitää paikkansa ja kantaa meitä, nostaa meitä ja auttaa meitä jokapäiväisessä elämässä, joka korkeimman suojassa istuu. Psalm 91. Joka korkeimman suojassa istuu, kaikki valtian varjossa yöpyy. Sano hän, Herra on minun linnani, turvapaikka ja Jumalani. Tahdon aina susta Herran suojaamana, hänen luonaan mun sieluni on turvassa. Pelko pois pakenee, sydän rauhaan jo saa. Käsi Herran, kun mua suojelee. Sinut päästää hän pois paulasta.
pelkää yön kauhuja. Et ruttoa kulkutautia, tuhat kaatukon vain sinun sivuiltasi. Ei se järkyttää voi rauhasi. Tahdon aina susta Herran suojaamana. Hänen luonaan mun sieluni on turvassa. Pelko pois pakenee, sydän rauhan jo saa. Käsi Herran kun mua suojelee. Enkelvartio käy teilläsi, ettei jalkasi loukkaantuisi. Kädet rakkaat kantavat suojaten yli kuilujen vaarallisten. Tahdon aina susta Herran suojaamana. Hänen luonaan mun sieluni on turvassa. Pelko pois pakenee, sydän rauhan jo saa. Käsi Herran kun mua suojelee. No niin, nyt saamme kuulla ilman esittelyjä meille rakkaat Milla ja Hannu. Ja niin kuin tavataan sanoa, että naiset ensiksi vaikka heikolle jäille. Joo, mutta nyt on vahva perustus ja me seisotaan Jumalan sanan pohjalla. Ole hyvä. Amen. Kiitos. On siis niin ihana olla täällä Thunder-Bayssä ja tämä on sellainen juhlatunnelma. Erikoisesti tultiin tänne Pentin appiukkoni 90-vuotispäiville ja ollaan kiitollisia, että saadaan olla tässä juhlassa mukana. Mutta sitä ennen on tämä juhla. Ja tasan 30 vuotta sitten tässä samassa kirkossa, tässä edessä meidät siunattiin matkalle. 30 vuotta on vierähtänyt Afrikassa, Kampalassa. Ja voin sanoa, että taivaan Isä on pitänyt meistä huolta. Silloin tässä äskeisessä laulussa puhuttiin pelosta. Joskus pelko voi sokaista sut niin täysin, että sä et uskalla elää ja sä huolehdit ja vörit. Mä muistan silloin, kun vihdoinkin saatiin nämä meidän lapset, meillähän kesti kauan ennen kuin saatiin lapsia, niin mä muistan, kun Anna, meidän nuorin, oli ihan pieni vauva, niin mulle yhtäkkiä tuli sellainen pelko, että kuinka mä voin lähteä johonkin Afrikkaan, missä on niin paljon kaikkea vaarallista. On malariaa, on tauteja, on käärmeitä. Ja mä muistan yhdessä hetkessä, ihan joku tuntematon ihminen rukoili mun puolesta ja hän sanoi jotenkin näin, että mä tiedän sun menneisyyden, sun nykyisyyden ja sun tulevaisuuden. Minä laitan enkelini ympäröimään sinua. Ja tiedättekö, sillä hetkellä se mun pelko hävisi, mun ei tarvinnut enää pelätä. Joo, mä oon varmaan joskus aikaisemminkin kertonut, että kun me mentiin sinne, niin mun elämä oli sellaista, että 3 pientä lasta, 5, 3 ja 1. Niin mä aina kuulin keskusteluista joko alun tai lopun tai vähän jotain keskeltä. Tämä on otettu silloin, kun me tultiin ekalle lomalle varmaan. Ja ollaan aika nuoria ja simpsakoita. Joo, niin mulla kesti, mun koko idea oli se, että kun me mentiin, haluttiin tehdä lähetystyötä, mutta mulla oli niin suuri tarve, että mä sanoin, että minä haluan olla kotona, hoitaa lapset, kun Hannu reissaa niin paljon. Että tämä on tärkein asia, mikä mulle on nyt uskottu, nyt on tämän aika.
Ja 10 vuotta meni ja tuli uusi aika. Ja silloin syntyi tämä Caringhans, joka on muuten 20 vuotta sitten lähti käyntiin. Ja kiitos Liisa Jääskeläinen, tuolla heiluttaa, eli on Pentin siskon tyttö, joka oli niin kuin tosi tärkeä ihminen Suomen päässä tukemaan meidän työtä Ugandassa. Noin yli 10 vuotta Liisa väsäsi työnsä ohella, niin tämäkin on aika merkkitapahtuma, että hän on täällä nyt yhtä aikaa. Kiitos sulle Liisa siitä kaikesta avusta. Tällä hetkellä vielä Caringhans pyörii, siis 20 vuotta ollaan tehty työtä ja rukoillaan, että työ jatkuu, että olisi joku toinen, joka jatkaisi tai mitä tahansa tapahtuu. Mutta viimeisen vuosien aikoina me koulutetaan niin kuin, yksinhuoltajaäitejä, nuoria ja annetaan heille koulutetaan niitä, että ne oppii itse tekemään bisnestä, opetetaan niitä laskemaan, pitämään kirjaa ja opetetaan kuinka he pääsevät siinä eteenpäin, että he itse omalla työllä hoitaa oman perheen. Eli annetaan heille tällainen taito. Ja silloin kun me mentiin Ugandaan, niin mä ajattelin, että ei musta ikinä tule saarnaajaa eikä puhujaa, mutta jokainen meistä me voidaan omalla, missä Jumala voi meitä käyttää, missä me ollaan hyviä, sitä Jumala haluaa käyttää sunkin elämässä. Eli mahdollisuudet on niin suuret. Viimeisen vuosien aikana, niin muutama vuosi, niin sellainen yli 700-800 nuorta aikuista ja naista ja nuorta, niin ollaan saatu koulutettu tämä 3 kuukauden kurssi jokainen. Et se on tosi iso juttu, että nämä on saanut avun, että ne itse omalla työllä pääsee eteenpäin elämässä. Mutta kiitos kaikille rukouksista, kiitos kaikesta tuesta. Ette tiedä, jos Jumala herättää teitä keskellä yötä rukoille, muistakaa, me ollaan 7 tai 8 tuntia edellä teistä. Voi olla iso tarve. Mutta kiitos kaikesta, mitä olette tehnyt meille. Ilman teitä me ei olisi pystytty lähtemään. Eli nyt on sitten Hannun vuoro. Niin kuin sanotaan, että silloin oltiin nuoria ja kauniita ja nyt ollaan vaan kauniita. 51 vuotta sitten isä ja äiti ja mun sisarukset siunattiin lähetyskentälle Keniaan. Ja isä, sillä oli sellainen periaate, että hän teki monia eri juttuja siellä. Se aloitti kirjapainon siellä, teki mittavaa radiotyötä, kiersi seurakunnissa, koulutti saarnaajia. Ja hän teki niin, että se kirjapaino, sitten kun tuli se aika, että piti lähteä pois sieltä, niin hän oli hankkinut toisen kaverin, joka tuli sinne, ja se oli Koorussa. Ja Kooru on keskellä nothing, se on keskellä Keniaa, ja se on ihan puskassa. Ja tämä nuori mies sitten oli siellä, ja hänelle tuli vieraita. Ja nämä vieraat sitten, tämä oli sellainen lintubongaaja, niin kuin sanotaan suomeksi, se harrasti lintujen katsomista ja seuraamista. Ja hän kysyi sitten tältä mieheltä, että onko teillä lintuja täällä? Niin tämä Markku sitten sanoi, että en mä tiedä, että kai niitä jotakin siellä on. Ja se kaveri sitten meni sinne pihalle ja Markku alkoi sitten olla huolissaan 3 tunnin jälkeen, että missä tämä kaveri on. Niin se kaveri tuli sitten takaisin sisälle ja sitten kysyi siltä, että oletko sinä ikinä ollut siellä ulkona? Siellä oli niin hirveästi kaikenlaisia lintuja ja erilaisia juttuja, mitä oli suomalaiselle ihan siis ihmeellistä, kun se sai seurata. Muuten
mä vielä mainostan tässä. Mä toin muutaman näitä esitteitä, missä kertoo, mitä me ollaan tehty niin kuin viimeisen vuoden aikana, tämä FIDA 24. Tämä on englanniksi, mä en tuonut suomenkielisiä kopioita tai millä ei tuonut suomalaisia kopioita tuolta Suomesta, niin niitä on tuolla takana, niin saatte ottaa itselle. Mä oon nykyään FIDalla töissä. Thunder Bayn seurakunta on kannattanut meitä, niin kuin Milla sanoi, 30 vuotta. Rahat menee täältä POClle ja sitten POC lähettää ne Suomeen FIDalle ja meillä on niin kuin työsopimus, tai mulla on työsopimus FIDan kanssa. Silloin kun tuli COVID, niin meidän työskentely muuttui aika radikaalisti, että me pidettiin sitten netin kautta kokouksia ja palavereita ja käytettiin Teamsia ja käytettiin Zoomia ja kaikkea näitä ohjelmia. Ja silloin kun asuu jossakin paikassa, niin kuin jossakin kourussa, ei taju sitä, että paljonko on lintuja ja muita. Sama juttu oli tuolla Ugandassa, Kampalassa. Niin meillä oli kokous ja se ei tapahtunut vain kerran, mutta se tapahtui muutaman kerran, että kesken kokousta joku sitten pyysi ja sanoi, että voisit sä hiljentää ne taustaäänet. Ja mä menin sitten ulos ja huusin linnuille, että hei hiljaa, meillä on kokous menossa. Tulin takaisin sisälle sitten sinne ja ihmiset sitten tajus, että ei se ole mikään taustaääni, se on se normaali ääni, mikä siellä on. Vancouverista just tultiin, niin ihmiset, jotka asuu Richmondissa, se on yksi kaupungin osuus, missä lentokenttä on, niin vieraat kun tulee sinne ja kysyy niiltä, jotka asuu siellä, että eikö nuo lentokoneet häiritse teitä, niin ne aina vastaa, että ai mitkä lentokoneet. Että jotenkin niin kuin tottuu siihen, samalla lailla kuin nämä linnut, niin ei taju sitä, että ne pitää hirveästi ääntä. Tämä ibislintu, mikä tässä on, niin mä kutsun sitä helluntailinnuksi, kun se pitää niin hirveän kovaa ääntä. Ja Afrikassa helluntalaiset, ne pitää ääntä, sanotaan näin. Että joku sanoo, että missä kirkossa sä käyt Afrikassa, niin mä sanon, että meillä on 24 tuntia kirkko 7 päivää viikossa, kun kuuluu siitä naapurin kirkosta ääni, kun ne huutaa ja palvoo Jumalaa omalla tavalla. Mä tein sitten sellaisen jutun yhdessä vaiheessa, että Afrikassa jauhetaan maissia, kuivattua maissia tällaisen jauhen kivellä. Se on 2 kiveä vaan vastakkain ja sitten jauhetaan se. Ja sitten kun nämä jauhinkivet, tulee tällainen monttu niihin, niin sitten se on hirveän vaikea. Ne ei tykkää käyttää sellaista, ne heittää ne pois. Niin mä tuotiin 2 tällaista hirveän painavaa jauhinkiveä tuolta Kideposta ihan Pohjois-Ugandasta Kampalan ja tein tällaiset altaat sinne. Ja linnut siellä käy siis joka päivä, ne on ihan hirveän innoissaan siellä uiskentelemassa. Ja erilaisia ja eri rotuisia ja eri värisiä. Ja ensimmäisen kuukauden aikana niin 50 eri lintua, mä tajusin, niin on sellaisia appeja, mitkä saat puhelimeen, missä saat tietää, että minkä niminen lintu on ja miten se käyttäytyy ja tällaista. Mä luen nyt yhden Raamatun kohdan. Tämä on uudesta käännöksestä, mikä ilmestyi Uuden testamentin käännös 2020. Se on kutsuttu Uusi testamentti 2020. Teologilla ja näillä kääntäjillä oli sellainen ajatus, että ne tekee uuden käännöksen, mitkä ihmiset saa kaikki niin kuin ymmärtää, että nuoriso voi ymmärtää Raamattua, että edellinen käännös, kirkkokäännös oli vuonna 1992 tehty. Ne päätti, että ne tekee sen pelkästään siis kännykkään, mutta sitten kumminkin ihmiset halusi, niin ne teki myös tällaisen printtikopion. Ja tämä on Vuorisaarnasta, Matteuksen evankeliumin 6. luku. Ja on pitkä pätkä ja mä yritän nyt suomeksi lukea tämä. Siksi sanon teille, älkää huolihtako hengissä pysymisestä, siitä mitä söisitte ja joisitte. Älkää huolihtako siitä, miten pukeutuisitte. Eikö henki ole enemmän kuin ravinto ja ruumis enemmän kuin vaatteet? Vilkaiskaapa taivaan lintuja. Eivät ne kylvä, eivätkä korjaa satua säilyäkseen sen varastoon.
Silti taivaallinen Isänne ruokii ne. Eikö hän tekisi saman vielä paljon mieluummin teille? Kuka teistä voisi murehtimalla pidentää elämänsä vähäkään? Miksi huolehtisitte vaatteistakaan? Ottakaa mallia niityllä kasvavista kukista. Eivät ne näe vaivaa valmistaakseni vaatteita. Mutta minä sanon teille, että jokainen niistä on puettu hienommin kuin kuningas Salomon kaikessa loistossaan. Niityn kasvit kasvavat tänään, mutta huomenna ne heitetään tuleen. Jos Jumala silti pukee näin, eikö hän tekisi samaa vielä paljon mieluummin teille, te vähäuskoiset. Älkää siis milloinkaan huolehtiko siitä, mitä söisitte tai joisitte tai pukisitte päällenne. Vierasuskoiset tavoittelevat kaikkea tätä. Taivallinen Isänne tietää kyllä, että tarvitsette kaikkea tätä. Etsikää te ennen kaikkea Jumalan valtakuntaa ja hänen oikea mielisyyttään, niin saatte kaiken muunkin. Älkää siis huolehtiko huomisesta, se pitää kyllä itsestään huolen. Kullekin päivälle riittävät sen omat ongelmat. Yksi toinen asia, mikä mä tein muutama vuosi sitten, mä ostin sellainen pitkän putken. Mä teen niin kuin työkseen, otan kuvia, nämä kuvat, mitkä tässä esitteessä on, niin suurin osa on mun ottamia kuvia. Mutta mä ostin tällainen pitkän putken ja sen kautta avautuu uusi maailma mulle ja se oli tämä lintumaailma. Mä en ollut pitänyt merkillä enkä ole hirveästi kiinnittänyt huomioon, mutta putken kautta kun yhtäkkiä ne tuli lähelle ja tarkaksi niin, ja alkoi katsomaan, että miten erikoisia ja hienoja ne on. Meillä on monia asioita, mitkä aiheuttaa meille huolta ja me olemme huolissaan monista asioista. Silloin kun COVID tuli, niin mä uskon, että monet ihmiset, kun me emme tienneet, että mihinkä tämä kaikki johtaa ja mitä se aiheuttaa, oli hyvin synkkiä ennusteita, että kuolee ja paljon kuoli ihmisiä COVIDin myötä. Afrikassa Ugandassa oli, että ihmiset ei saanut mennä työpaikoille ja sitten ne, jotka meni määrättyihin työhön, esimerkiksi jos oli rakennustyömaalla tai oli tuolla torilla töissä, niin sai mennä sinne, mutta ei saanut tulla kotiin. Että ihmiset piti nukkua siellä. Afrikassa me pelättiin sitä, että jos ihmisillä ei ole mitään, mitä syö, niin mitä ne tekee? Jos ne epäilee, että mun kodissa on jotakin syötävää, niin mikä estäisi heitä tulla aidan yli ja ottaa sieltä? Me yritämme valmistautua siihen ja meillä oli ylimääräistä ruokaa. Ja sitten kaiken lisäksi vielä siellä oli tällainen tilanne, että kun oli presidentinvaalit tulossa, niin kaikilla oli kielto, että ei kukaan saa jakaa ruokaa, koska ne pelkäsivät, että ne käyttää sitä poliittisista syistä antaa sitä ruokaa, että mä annan tämän, mutta muistakaa sitten äänestää mun puoluetta. Tällaista pelkoa oli. Meillä on muuten nyt tammikuussa taas tulossa presidenttivaalit ja se on aina sellaista epävarmaa aikaa, ei tiedetä mitä siellä tapahtuu. Voi olla, että me ollaan sitten Keniassa sen ajan. Sota, mikä on menossa Ukrainan ja Venäjän välillä, niin vanhemmat ihmiset, mun vanhemmat esimerkiksi, niin niille heti tuli mieleen se, mitä toisen maailmansodan aikana tapahtuu. Kaikilla meillä on sukulaisia, jotka kuoli toisen maailmansodan aikana. Jos menee hautausmaalle Suomeen, mihinkä kylään tahansa, niin siellä on eri osasto, missä on niitä, jotka kaatui toisen maailmansodan aikana. Ja kaikki nämä muistot tulee mieleen. Helli ja mun äiti istui tuolla takana, niin ne oli pakolaisia. Ja Veijokin oli myös. Niin ne oli pakolaisia tuolla Ruotsiin vietiin Suomesta.
että pakolaisuus, vaikka mä teen työtä tai on tehnyt työtä pakolaisten parissa, niin se on läheinen asia meille, että omassa perheessä ei ole niin kuin, vieras asia. Se, kun tultiin Kanadaan, niin nyt tällä matkalla, niin oli paljon puhetta siitä, että tuleeko tästä maasta 51. osavaltio, Amerikan osavaltio. Niin se aiheuttaa joillekin ihmisille pelkoa. Toiset ihmiset ajattelevat, että se on hyvä idea, mutta se on sellainen, mikä aiheuttaa kaikenlaisia erilaisia ajatuksia. Mun työ Fidassa, me saadaan 60% meidän rahoituksesta ulkoministeriöltä. Ja nyt Suomessa, jos te seuraatte Suomen uutisia, niin leikkauksia on tulossa. Ja paljon on puhetta siitä, että kansallisjärjestöt ja kaikki tämä humanitaarinen apu ja kehitysyhteistyöapu niin pienenee. Niin se voi olla, että mulla on sitten tuollainen kyltti ensi vuonna talossa. Samaan aikaan niin meille on eläke tulossa. Se on taas uusi vaihe elämässä. Ei tiedä, mitenkä niin kuin pystyy. Mitenkä jaksaa, mitä sä teet, missä riittääkö ruoka, riittääkö asumis ja kaikki hyvin paljon sellaisia epämääräisiä kysymyksiä ja ajatuksia tulee mieleen. Sota on kauhea asia. Lappalaiset oli pitkään tuolla Etiopiassa töissä. Mä olin just käymässä tämän vuoden alussa tuolla Pohjois-Etiopiassa. Tigre-alue, missä on ollut sota. Ja tässä on yhdestä koulusta, niin koulurakennus on siinä takana. Ne räjäytti sen koulurakennuksen ja lapset istuu sitten ulkona ja kirjoittaa liitutauluun niitä tehtäviä, mitä opettaja antaa. Samassa koulussa ympäri koulu oli tällaisia kylttejä. Mietin nyt, että pieni lapsi, hänelle täytyy opettaa, että älä ota käsin tuollaista metalliesinettä, se voi räjähtää, sä voit kuolla siihen. Ja paljon oli lapsia, jotka olivat haavoittuneita ja oli saanut kaikenlaista kokea sodan takia. Seksuaalinen väkivalta kuuluu hyvin läheisesti sotaan yhteyteen. Se, mitä tapahtuu nyt Ukrainassa, tämä ei ole mikään vieras asia siellä. Mä oon tehnyt paljon työtä tuolla Kongon demokraattisessa tasavallassa, niin siellä on hyvin paljon uhreja, jotka ovat kokeneet seksuaalista väkivaltaa. Ja tämä ei ole ainoastaan asia. Me usein luullaan, että se koskee vain naisia ja tyttöjä. Se ei pidä paikkansa. Tänä vuonna olin yhdessä seminaarissa, missä puhuttiin seksuaalista väkivallasta, jonka kohde on siis miehet ja pojat. Ja se on yllättävän paljon, mikä sielläkin Afrikassa tapahtuu tällaista. Heidän kertomukset, mä tein jonkun verran niin kuin haastatteluja ja otin kuvia ja tällaista, mutta mulle oli ihan okei tehdä ne haastattelut, mutta silloin kun mun piti kirjoittaa se puhtaaksi, niin se teki jotakin niin kuin tänne. Se ei ja tänne sielun maailmaan. Se oli jotenkin niin karua, mitä ihmiset voi kokea ja mitä ihminen voi tehdä toiselle ihmiselle. Ja sitten jos on perhe, niin siinä on sitten huolenaihe, ainakin jokaisessa vaiheessa. Isä ja äiti aina sanoo, että ne huolehtii meistä ja on huolissaan, että mitä meille kuuluu. No nyt on meidän vuoro, kun me ajattelemme omia lapsia, niin monet eri vaiheet ne on käynyt läpi. Lähetyssaarnaajan lapset ovat sellaisia, että niistä ei ikinä tule kanadalaisia, niistä ei ikinä tule suomalaisia, niistä ei ikinä tule ugandalaisia. Ne on aina sellaisia välinputoajia. Ja joku sanoo, että lähetyssaarnaajan lapset on kaikkein kotoisin olo on silloin, kun ne on lentokoneessa mannerteen välillä lentämässä. Ja meidän lapset on ihan sama asia, että huoli on ja se, että mitä niille kuuluu, missä ollaan menossa ja mikä on se tilanne, missä on. Mutta nyt täytyy sanoa, että meillä on nyt tässä vaiheessa
ainakin nyt, tänään, oikein hyvä mieli, että meidän lapsille kuuluu hyvä. Me ollaan isovanhempia nyt ja meillä on 2 lapsen lasta ja 3. piti syntyä silloin, kun isä täytti 90 vuotta. Isä täytti muuten pari päivää sitten 90 vuotta. Tänään juhlitaan sitä, mutta Anna, meidän tytär, niin Anna, Aadamin vaimo, meillä on 2 Annaa meidän perheessä, että meidän oma tyttö on nimeltään Anna, mutta Aadamin vaimo nimi on myös Anna. Niin hänellä oli laskettu aikaa 11. päivä tätä kuuta, ei ole vielä syntynyt eikä varmaan tekstiviestiä ei ole vielä tullut, että nyt on. Mutta huoli on lapsista ja jotenkin, niin kuin, että toivoisi, että ne onnistuu. Toivoisi, että sulla ei olisi tollaisia kavereita tai toivoisi, että sulla olisi tollaisia kavereita, niin ne on huoli jatkuvasti meille. Jeesus kun puhui tästä, niin se käytti sellaista sanaa kuin merimenao, tuo kreikan kielellä, olla huolissaan, olla levoton, olla ahdistunut, kantaa huolta tai olla turhaan huolissaan. Jeesus sanoi, älkää olko. Helppo se on sanoa. Ja ei me voida siis, se todellisuus on se, että me ollaan huolissaan, mitä tapahtuu tuolla Ukrainassa. Me ollaan huolissaan omista perheenjäsenistä. Se on siinä jotenkin taustalla. Mutta se salaisuus on siinä, että kun me luetaan tämä Raamatun kohta, niin Jeesus sanoi näin, taivaallinen isänne ruokkii ne. Eikö hän tekisi samaa vielä paljon mieluummin teille? Että linnuista me voimme oppia jotakin. Tänä aamuna, kun me ollaan oltu tuolla Raatikaisen talossa, tuolla Two Island Lakeillä, niin iso tuo Blue Jay tuli sinne ulos. Mä en kerin ottaa kuvaa siitä, mutta hienon näköinen. Me voimme oppia, kun me katsomme, mitä tapahtuu meidän luonnollisessa maailmassa. Jeesus haluaa, että me käännetään meidän katseemme hänen luoma tilaan ja se maailma, mikä hän on luonut. Ja sen kautta hän haluaa opettaa meille, että hän tekisi samaa vielä paljon mieluummin meille kuin mitä hän tekee siellä luonnossa. Thunder Bay on hyvä paikka oppia kaikesta tästä, että kun menee tonne, niin on paljon paikkoja. Kerran mä olohuoneen ikkunasta suurin osa näistä kuvista on ottanut, niin mä katsoin tällainen, mä en tiedä mikä se suomeksi on, mutta tämä Robin Chat, niin niillä oli suussa 2 isäntä ja emäntä, haki koko ajan kaikenlaisia toukkia ja muita ja seurasin, että minnekä ne menee, niin sitten mä huomasin, että se on yhdessä puussa, että lehtien takana oli tällainen poikainen, jota ne syötti siellä. Salaisuus siinä, että kun meillä on huolia, on se, että jos me seurattaisiin, mitä Jumala sanoi ja mitä Jeesus sanoi hänen omilla sanoillaan, että Jumala huolehtii. Pietari kirjoitti tämän asian näin, että voitte heittää kaikki huolenne hänelle, sillä hän välittää teistä. Kaikki huolet, mitkä meillä on, niin me voimme heittää hänelle. Me voimme esittää ne hänelle ja sanoa, että tässä ollaan menossa. Mä muistan monta kertaa, kun kävelin siellä Kampala, me asutaan sellaisella alueella kuin Buja, niin sen Bujan mäen ympäri kiersin. Ja silloin kun kuuli huonoja uutisia tai sellaisia uutisia, että jotenkin epäili, että ei kuulu hyvää nyt lapsille, niin se oli vaan sellainen tuska, mikä oli, joka nousi täältä sielusta ja täältä syvältä. Ei osannut niin kuin pukea sanoihin se, mitä niin kuin koki, mutta se oli sellainen huokaus Jumalan puoleen. Ja sitten jossakin vaiheessa aina tuli sellainen helpotus siihen, että tiesi sen, että Jumala on tietoinen, missä ollaan menossa ja missä meidän lapset ovat menossa tai mikä on maailman tilanne. Richard Newberg
saksalainen teologi teki tällaisen rukouksen, että Jumala suokoon minulle tyynnyttää hyväksyä asiaa, joita en voi muuttaa, rohkeutta muuttaa, mitkä voin, ja viisautta erottaa nämä toisistaan. Niin on asioita, mihinkä me emme voi, yksinkertaisesti me emme voi tehdä mitään. Me voimme rukoilla asian puolesta tai esittää asiat. Meidän lugandan kielellä, se kieli mikä on suurin heimo Ugandassa puhuu, niin niillä on sellainen sana kuin okulembeka. Ja okulembeka tarkoittaa kerätä sadevesi. Ja meidän presidentti Yoweri Museveni sanoi näin, että Jumala on se, joka antaa sateet, mutta Jumala ei okulembeka, ei kerää sadevedet. On asioita, mitä me voimme tehdä, on asioita, joita me emme voi tehdä. Mutta suokoon Jumala meille se viisaus, että mä tietäisin, että tuohon asiaan mä voin vaikuttaa ja mun pitäisi tehdä sitten jotakin sen hyväksi, mutta tuohon asiaan mä en voi tehdä jotakin. Mutta sen minä voin tehdä on antaa se Jumalalle ja pyytää, että Jumala huolehtii siitä. Filippiläiskirjassa Paavali kirjoittaa näin, älkää murehtiko mistään, vaan kertokaa kaikki tarpeenne Jumalalle. Pyytäkää häneltä, rukoilkaa ja kiittäkää häntä. Kaiken ymmärryksen ylättävä Jumalan rauha vartioi sydäntänne ja ajatuksianne ja saa ne pysymään Kristuksessa Jeesuksen yhteydessä. Niin tämän me voimme tehdä niissä tilanteissa, kun toivo on menetetty tai kaikki omat temput on loppunut. Niin me voimme tehdä näin, että esittää ne asiat Jumalalle. Jesajan kirjassa sanotaan näin, että sille, jonka mieli on luja ja vakaa, sinä turvaat rauhan, kun hän turvautuu sinuun. Silloin kun tulee vanhemmaksi, isä, joka täyttää 90, jos isä on 90, niin ei ne lapsetkaan ole enää nuoria, että ne on vanhoja myös. Niin kun tulee vanhemmaksi, niin mä oon joskus kehunut sitä, että mulla on nukkumisen armolahja, mä nukun hirveän hyvin. Mutta sitten jossakin vaiheessa, se oikeastaan alkoi siinä, kun mä aloin tekemään Kongossa työtä ja näitä haastatteluja ja näitä kuvauksia piti siellä tehdä ja kuuli kaikkea kauheita kertomuksia, mitä siellä tapahtuu. Jonkun ajan kuluttua, niin mulla oli vaikea nukkua. Ja sitten turvautui lääkäriin, psykiatriin ja yritti etsiä sieltä apua. Ja siitä tuli jonkunlaista apua, mutta sitten lääkkeetkään ei ole hirveän terveellisiä. Ne on myrkkyä, kun pitää niitä syödä. Mutta ne auttaa jossakin vaiheessa, että saa sitten nukuttua. Jossakin vaiheessa sitten niin mä koin, että mä oon päivän aikanakin ihan siis niin kuin sellainen zombi, että ei niin kuin pystynyt, järki ei toiminut enää kunnolla ja istui vaan niin kuin olohuoneessa ja tuntui, että ei saanut mitään aikaiseksi. Jostain syystä nyt viimeisen vuoden aikana, kun olen päässyt kaikista nukahtamislääkkeistä eroon ja en käytä niitä enää, niin mä nukun hyvin yhtäkkiä. Ja mä en tiedä ihan tarkalleen, että mikä siinä on, mutta eilenkin illalla yli 10 tuntia tuli nukuttua suoraan. Siinä on jonkunlainen niin kuin sellainen rauha, mikä on tullut. Ja jotenkin, niin kuin, mä en tiedä sitten, että onko se joku Jumalan ihme tai muu, mutta se suhde, sekin ihan varmasti vaikuttaa siihen, mutta mä en tiedä, onko tämä se ainoa juttu, mutta uni on hirveän tärkeä asia. Se on yksi niin kuin perusjuttu, jos haluaa niin kuin elää kauan tässä maailmassa ja olla hyvä, niin se auttaa siinä. Jeesus sanoi sitten tässä tämän puheen lopussa tämän, että etsikää te ennen kaikkea Jumalan valtakuntaa ja hänen oikeaa mielisyyttään, niin saatte kaiken muunkin.
Se, että me etsimme Jumalan valtakuntaa, se on jotenkin niin kuin sellainen, silloin kun mä aloin opiskelemaan teologia, niin se oli vähän sellainen niin kuin epämääräinen ajatus tai niin kuin käsite, että mikä se on. Se on yksinkertaisesti sitä, että se on se paikka, missä Jumala on kuningas. Että jos minä etsin Jumalan valtakuntaa, mä etsin sitä, että Jumala olisi se hallitsija minun elämässä. Että hän olisi se kaikkein tärkein asia minun elämässä. Ja se, että me halutaan hänen oikeaa mielisyyttään myös. Me halutaan tehdä sitä, mikä on oikein toiselle, lähimmäiselle, naapureille. Me halutaan tehdä se, mitä niin kuin Jumala odottaa meiltä. Se on se, että jos me teemme sitä, niin tässäkin on tämä lupaus, että Jumala huolehtii kaikista niistä muistakin asioista, mitkä on niin kuin päällimmäisenä huolissaan omassa elämässä. Tämä sama Raamatun kohta löytyy myös Luukan evankeliumissa, 12. luku. Ja täällä sanotaan näin, että tarkkailkaapa korppea. Eivät ne kylvä, eivätkä kokoa ja niin edelleen. Että Matteuksen evankeliumissa katsokaa lintuja ja sitten taas niin kuin tuossa Luukan evankeliumissa, että tarkkailkaa korppea. Mitä mä tein itse oli se, että mulla on tällainen koru, mikä mä oon tehnyt suomalaista 25-markkasesta kolikosta. Siis Suomessa on tällaisia kolikoita olemassa, mitkä ei ole yleisessä jakelussa, mutta ne on niin kuin, jonkun juhlan tai joku suuren tapahtuman yhteydessä ne on tehnyt tällaisia. Idea tässä on se, kun mä näen tämän, kun mä katson tätä, Jumala, joka pitää huolta linnuistaan, niin se pitää huolta myös minusta. Mä kehottaisin teitä, katsokaa lintuja. Jumala huolehtii niistä ja hän huolehtii myös teistä. Rukoillaan. Taivaallinen Isä, kiitos siitä, että sinä olet kiinnostunut meistä. Sä haluat pitää meistä huolen. Sä haluat antaa meille kaiken sen, mikä me tarvitsemme elämään. Kiitos taivaallinen Isä, että me olemme saaneet Millan kanssa ja perheenä olla tämän seurakunnan lähettäjänä Ugandassa yli 30 vuotta. Herra, sä tiedät meidän tulevaisuuden. Sä tiedät, mitä siellä haasteita tulee. Kiitos, että sinä pidät niistä huolen ja autat meitä kaikesta. Amen. Jos vielä laulaisitte meille laulun ja tämän laulun jälkeen me lopetamme tämän tilaisuuden ja pidämme pienen paussin ja sitten me siirrymme juhliin. Kiitos hyvästä puheesta ja innoituksesta ja esimerkkeistä. Niin kuin sanottiin ennen, että jos ei se muuten mene läpi, niin väännetään rautalangasta malli. No, me näimme valokuvista mallin, että kenestä Jumala pitää huolen. Ennen kaikkea hän on kiinnostunut meistä ja meidän elämästämme. Ja hän lupauksensa mukaan ei meitä hylkää eikä jätä. Se ensimmäinen laulu, kun oli, siinä oli pieni lintu. Aika erikoista. Tällä viikolla on 3 lintua lentänyt mun ikkunaan. 1 kuoli, 2 lähti lentöön ja se pieni lintu, joka oli siinä kuvassa, niin se sai kovan iskun ja ajattelin, että tämä viikko on vähän ollut maailmassakin semmoinen, että tuntuu, että pää on vähän pökeryksissä. Lintu oli jonkun aikaa pökeryksissä siinä meidän parvekkeella ja sitten 1-2 lähti lentämään ja kiitin siitä Herraa, mutta mulle tuli aivan sama Raamatun paikka mieleen, että katsokaa taivaan lintuja. Ne puhuu meille paljon ja Jeesus itse käytti tätä esikuvaa meille, että me katsottaisiin taivaan lintuja ja luontoa, mitä siellä tapahtuu. Hän puhuu.
On monet häntä koetelleet jo vuosissa toina. On monet häntä etsineet myös näinä aikoina. Ja he kaikki vakuuttaa, todeksi tän vahvistaa. Jeesus vetää, ei. Hän kauan sitten vapauteen ohjasi kansansa. Ja rakkautensa näyttääkseen hän antoi henkensä. Mutta nousi kuolleista, niin kuin lupas sanansa. Jeesus vetää, ei. Jeesus vetää, ei. Jeesus vetää, ei. Nyt väistyt tieltäin, paholainen, sinun valtasi hän vei, koskaan Jeesus vetää, ei. Kun maailma tää tiellemme voi tuoda mutkia, hän meille apulohtumme, hän lientää tuskia. On suurta silloin ymmärtää, kun omat voimat väsähtää. Jeesus vetää, ei. En muusta voi mä todistaa kuin siitä mitä saan. Kun elon uuden omistaa, voin hänen armossaan. Sulle laulaa tahdon vaan, ei hän hylkää omiaan. Jeesus vetää, ei. Jeesus vetää, ei. Jeesus vetää, ei. Nyt väistyt tieltäin, paholainen, sinun valtasi hän vei, koskaan Jeesus vetää, ei. Jeesus jättää, ei. Jeesus jättää, ei. Nyt väistyt tieltäin, paholainen, sinun valtasi hän vei, koskaan Jeesus jättää, ei. Koskaan Jeesus jättää, ei. Koskaan